herätys. Torstai-iltana levisi tieto, että Yhdysvaltain presidentti Donald Trump haluaa siirtää presidentin vaalit. No, haluaako vai eikö, mene ja tiedä. Kun se arpa ei vetänyt, niin Trump hiukan pehmensi kantojaan ja täsmensi, että kyse oli lähinnä postiäänestyksestä. Mietitäänpä hetki, voisiko Trump olla oikeassa, nimittäin Suomen eduskuntavaaleissa viime kerralla ulkomailta sai posti äänestää. Ja silloin oli ihan täysin selvää, että äänestyskuponkien pitää olla perillä täällä koti-Suomessa äänestyspaikoilla viimeistään perjantaina ennen äänestyspäivää. Ja nyt kun Trump on ollut lähinnä huolissaan siitä, että niitä postiäänestyskuponkeja satelee viikkotolkulla äänestyspäivän ja äänestysillan jälkeen vielä sinne äänestyspaikoille, niin kieltämättä ei siinä mitään järkeä tietenkään ole, mutta nyt olisi tietysti 1000 taalan paikka Suomen oikeusministeriöllä myydä toimiva, moneen kertaan kokeiltu ennakkoäänestyssysteemi amerikkalaiselle, ei muuta kuin kaupoille. Täällä kotimaassa vaalien siirtämisestä on vihellut ainakin Paavo Väyrynen, joka kuitenkaan ainakaan tiettävästi ei vielä ole ehdolla keskustan puheenjohtajaksi, vaan hän tähtää vuoden 2024 presidentinvaaleihin, mutta Väyrynen on siis ottanut puheeksi keskustan puoluekokouksen mahdollisen siirtämisen eteenpäin. Ja ajatuksena on tietysti se, että silloin Väyrysen suosikki Katri Kulmuni saisi jatkaa keskustan johdossa ainakin hetken pidempään. Vaalihan siitä nyt tulee sen jälkeen, kun Annika Saarikko ilmoittautui kilpaan. Mutta se on herättänyt tietysti ihmetystä, että jotkut demaritkin ovat puhuneet keskustan puoluekokouksen siirtämisestä ikään kuin se heille jotenkin kuuluisi. Ja kummalliseksi asian tekee tietysti se, että sosiaalidemokraattien oma puoluekokous on puolestaan jo 2 viikkoa ennen keskustan puoluekokousta. Ajatteleeko joku kenties, että myös Antti Rinne voisi jatkaa puoluejohtajana vähän pidempään? Koska Korkki TV on perhekanava, täällä ei tietysti ole mahdollisuuksia käyttää sellaista kieltä kuin kansanedustajapiireissä, vaan täytyy pysyttäytyä vähän maltillisemmilla vesillä. Toisaalta sitten taas Britanniassa ministereitä puhutellaan titteleillä Right Honorable Gentleman tai Right Honorable Lady, niin voisiko ajatella, että se kultainen keskitie voisi löytyä jostakin sieltä säälittävien ruumiin osien ja korkeasti kunnioitettujen herrasmiesten väliltä mahdollisesti? No, viikonloppuna astuvat voimaan bensaveron korotukset ja kyllä tällä hallituksella vielä on kuitenkin matkaa siihen, että se pääsee niihin hintoihin, jotka olivat 12 vuotta sitten, kun Amerikan sukulaiset tulivat käymään ja ihmettelivät, että 95 maksaa euro 59 senttiä. Että siihen saa vielä tämäkin hallitus pinnistellä, että niin pitkälle pääsee. Viikonloppuna päättyvät hallituksen etätyörajoitukset ja ensi viikolla sitten nähdään, että käymmekö me täällä Suomessa omaa erillistä koronasotaamme. Koronasta toipuneita on maailmassa kuitenkin jo melkein 11 miljoonaa, joten pysykää turvassa.